Hyvää päivää, arvon katselijat. The Legend of Zelda Twilight Princessissa rupeamme pikkuhiljaa pääsemään pelin loppuhuipennukseen, kun Link ja Midna ovat keränneet iltahämärän peilin kaikki osat ja Arbiter Groundsilla sitten yhdistäneet ne ja päässeet sitten tuonne iltahämärän valtakuntaan. Ja mikä tärkeintä, myöskin saaneet selville Midnan oikean henkilöllisyyden, eli hän on kuin onkin tämä pelin nimikko Twilight Princess, eli tämän iltahämärän valtakunnan oikea hallitsija, mutta valitettavasti sitten Ganondorfin voimien avulla niin Zantti on sen jo aikoja sitten ottanut sen iltahämärän valtakunnan omaan hallintaansa. Ja nyt sitten lähdetään vapauttamaan tätä iltahämärän valtakuntaa Zantin ikeestä. Ja se on kyllä mielenkiintoista, että siis tämähän on tämä iltahämärän valtakunnan historia, niin sehän juontaa juurensa siitä, että kun muinaisessa Hyrulessa sitten, kun toi Triforce sitten ihmisille laskettiin jumalattarten toimesta, niin tosiaan nämä iltahämärän asukkaat täällä, niin he keksivät sitten taikavoimia, jotka olivat liian voimallisia sitten, että heidät täytyi sinetöidä tänne iltahämärän valtakuntaan. Niin. He eivät varsinaisesti sitten olleet kuitenkaan mitenkään sillä lailla pahan suopia. Että niin kuin Minnakin tässä sanoo, että vaikka ovatkin muuttuneet tommosiksi varjohirviöiksi, niin he ovat kyllä ihan tämmösiä niin kuin ystävällismielisiä tämän maan asukkaita, että ne varmaan ilmeisesti sitten on järkensä menettäneitä, ne jotka on tonne Hyruleihin sitten asti päässeet, sitä en osaa sanoa. Mutta näille ei pysty mitään tuota jutella eikä muutakaan ennen kuin heidät vapauttaa tällä tästä Zantin kirouksen ikeestä. Ja se onnistuu vierailemalla Dungeonissa. Elikkä jos edellisellä kerralla toi City in the Sky saatiin valmiiksi, niin saman tien nyt sitten pääsemme uuteen luolastoon täällä. Ja täällä heti alkajaisiksi on Zantin nassuja pitää laittaa pataan. Niitä ilmestyy täältä pilvin pimein ja aina kun semmosen saa nirhattua, niin se antaa sitten tämmösen avainarkun, josta päästään sitten eteenpäin dunkuissa. Tää on yksi sanotaanko näin, että suoraviivaisimmista dunkuista, mitä on varmaan koko pelissä, että jotkut ei ehkä varmaan laskisi tätä niin kuin tämän pelin tämmösiin niin kuin täysiin dunkkuihin, mutta kyllä tässäkin on ihan big key ja dungeon itemi myöskin, niin ja tämä tuota musta savu, mikä täällä pyöriskelee täällä dunkussa, niin se on semmonen, mikä muuttaa Linkin armotta sudeksi. Sille ei mitään mahara. Joten tuota se on suosiosta voi muuttua itsekin sudeksi, kun siihen astuu, jos sen läpi kerran joutuu kävellä. Tupla Clawshoteilla on eho paikasta toiseen flengailla. Ja tulette huomaamaan nyt, kun astutaan tänne näin, justiin tämmönen kun latausruutu, tämmönen pimeys laskeutuu tähän, niin voimme arvata, että täällä tulee jonkinlainen taistelu. Täällä on käsi, joka pitää sisällänsä tommosta valkoista palloa, niin sehän on sitten se, mikä meidän pitää käydä hakemassa sitten. Mutta valitettavasti ansa laukeaa ja Zantti jonkinlaisessa
astraaliolomuodossa sitten löytää tiensä tänne. Paikalle saapuu lepakkoykyjä. Kauheet määrät. Ja sitten itse Tsantti täällä ylmeästi kutsuu paikalle lisää varjoököjä. Mutta katsotaanpa. Kutsuu vähän lisää vai sieltä taitaa tulla. Pikkuisia ököjä näin julmetusti. Niin, missä se Tantti on? Siellä. Ei, hyvä päivä. No niin, ajattelin jo, että pääsit teleporttaamaan karkuun, mutta ei sentään. Siinä sä oot. Kiva, kun tulit ihan viereen. Ja viimeiseksi teokseen tämä Tsantin projektio sitten räjäyttää tuota Linkin sudeksi muuttavaa kaasua tuohon keskelle. Se on tämmönen epätoivoinen teko, koska nyt kun käymme hakemassa tämän pallosen, joka nimeltänsä on Sol, se on tämmönen pallonen, mikä tämän maailman valaisee. Vähän niin kuin Hyrulein ja meidän maailmamme aurinko. Se on niin kuin puhdasta voimaa. Ja silloin kun Sol on mukana, niin silloin pimeys väistyy. Ja samalla sitten Midna näkee tässä toivon siitä, että kun tämän pallon tuo tuonne palatsin edustalle, niin sitten nämä Twaili-kansan jäsenet voisivat sieltä musta varjohirviö muodostansa sitten takaisin muuttua. Ja täällä on mielenkiintoinen systeemi justiin tässä, että sä et täältä pois pääse, ellet ota tätä valopalloa aluksikin mukaan, koska täällä on tämmösiä porrasjuttuja, jotka sitten nousee ylös ainoastaan valopallon avulla. Tai siis pääset pois varmaan tuolla Clawshotilla, mutta siis se, että sun pitää tämä pallo saada mukaan, muuten ei tässä dunkussa eteenpäin pääse. Ja siis toi käsi, joka siis tietenkin Wallmasteria emuloi sitten, niin hän tietenkin sitten havittelee tätä palloa jatkuvasti. Sen takia se pitää varjella kuin silmäteränsä. Kaiken maailman musta. Musta ököt sitä yrittää riistää, mutta rynnimällä paras. Niin päästään eteenpäin elämässä. Ja aina vaan se Wallmasteri sieltä rock-tervehdystä näyttäen saapuu areenalle. Evasive maneuvers. Ja nyt pääsemme näkemään, että minkälaisia nämä on todellisuudessa nämä Twilight Realmin asukkaat. Sieltä Solin vaikutuksesta. Hassu setä. Noin, sinne Solli paikallensa, niin saa kertoa, että täällä on toinenkin Sol vielä täällä, niin sen jälkeen kun
löydämme sen, niin sen jälkeen sitten pääsemme Zanttia kurmuuttamaan. Ja tällaiset mekanismit on tosiaan tänne nytten ruvenneet toimimaan, niin päästään sitten tänne toiselle puolelle. Toiselle puolelle sitä sollia etsimään. Ja tämä on hyvin samankaltainen paikka kuin mitä toi ensimmäinen. Eli siellä odottaa se Wallmasteri siellä toisella puolella ja... ja sitten pitää hakea se valopallo sieltä. Maistuis kyllä kieltämättä toi... Oi hyvää päivää. Kattoin väärä. Ei voi olla totta. Ei hyvää päivää. Hyppykimara. Ei oo koskaan oikein ollut Zeldan vahvuus, vaikka siinä tämä hyppymekaniikka onkin sen verran hyvä, että se on sellaisenaan kopioitu esimerkiksi Assassin's Creedeihin, mutta tuota... liian kiire ei saa olla. No niin, nyt Zantti, pistämme tittelit pois. Mitäs täältä saadaan? Oi, että kultaa ja kunniaa. No niin, mihinkäs se Zantti? Möi! Tuus nyt vähän likemmäksi, niin mahdutaan polskaamaan. Siinä sä oot. Sieltä taas avain Linkille. Tuttururu! Seuraava huone tämäkin täynnänsä pimeää ainetta, niin sehän on sitten omiaan suden vaistoille. Katsotaanpa saadaanko. Täältäkin varmaan pitää kaikki kolme saada kerralla. Ja tossakin aivan varmasti oli kyllä alueen sisäpuolella kaikki kolme kaveria, mutta tuota... ei se aina. Aina se jaksa se. Sitten toi Midnan avustama susilinkkihyökkäys, niin ei se aina jaksa. No niin, katsotaan, niin se ilmestyy tonne kaasun sisälle se. Ei, no siinä sä oot. Susilinkkihyökkäys on pikkusen hitaampi, mutta se vähän kompensoi, että kun se... lisää. Se vähän kompensoi susilinkillä, kun se on niin nopea. Olisiko siinä kaikki? Kyllä. Se pääsee paikasta toiseen ripeästi hyökkimään, niin Zantikkaan ei pääse ihan samalla lailla sitten noita... missä se on? Sneaky. Se onkin tuolla ylhäällä. Ei riittänyt ihan tuohon, mutta tähän riittää ja hyvinkin. Ei! Voi Linkki, minkä teit. Voi sanoa kyllä, että... siinä kai... esimerkiksi Ass-Creedissäkin on tehty tuohon... sitten tuohon Assassin's Creed 3:een, niin siihen on tehty toi... niin sanottu parannettu kaupunkiparkouri, elikkä justiin tämä, että... Ezio Auditore, paitsi että siinä pelissähän onkin toi Connor Kenway on pelin päähenkilö, niin ei enää automaattisesti
sitten välttämättä hyppääkään suoraan tuosta tuota niin, niin laidasta ylitte. Mutta tässä on justiin se, että jos sä pyörähdät linkillä ton jälkeen, kun sä tipahdat maahan, eli painat eteenpäin, niin totta kai se pyörähtää sitten tuota niin, niin sen verran pahasti, että se hyppää tuosta reunan ylitten, niin sitten joutuu välillä sakkokierrosta tekemään. Tähän asti ollaan jokaisen hyppykimaran aikana jouduttu tekemään sakkokierros, mutta josko homma ei sitten jatkuisi kuitenkaan ihan samalla lailla loppuun asti, kun saamme täältä tosiaan toisen sollin, kunhan ensin vastaamme Zantin kutsuun. Jälleen kerran näitä mustaököjä. Mustaököjä luovia pallojaan hän heittelee. Tällä kertaa sieltä tulee nämä samat kasvit. Niin turhaan me näitä listin näitä kavereita, kun tuota ne kumminkin katoaa hetken päästä. Kun Zantti kutsuu lisää. Oho, sieltähän tuli ihan kunnolla mustaököjä. Nyt kavereita tässä. Siellä sä oot. Susilinkillä itse asiassa pääsee paljon nopeammin Zantin luokse. Ja se kerkee edes kutsua niitä kavereitansa. Ja nyt ollaan valmiiksi sutta. Sutta ja sekundaa, niin ei muuta kuin suoraan vaan pilven läpi kohti sollia. Sollista tulee mieleen justiin tämä, no, tietenkin pesulayritys, mutta myös sitten toi esimerkiksi Yksin Marsissa se elokuva, jossa toi Matt Damon on siellä sitten yssiksensä ja tuota niin, niin siellähän toi Mars-planeetan päivä nimetään Solliksi. Niin, niin. Hänkin siellä vietti sitten melkein tota niin, niin oliko se jopa yli parisataa sollia hän vietti ihan yksin Marsissa, että jotakin sellaista siinä oli. Niin katsotaanpas, miten täältä nyt selviydytään. Kun Wallmaster stalkkaa. Jihaa, sinne päästiin ja heittämällä. Nyt vaan jos ei Wallmasteri kerkiä käydä nappaamassa sitä palloa, niin ollaan hyvässä vaiheessa. Minne se jäi koko käsi? Tonne se jäi masentuneena katsomaan, linkki oli liian ovela sille. No niin, nyt enää hyppykimara ja nyt yritetään vetää tää kunnialla niin, ettei tarvitse sakkorinkiä ottaa.
tarkasti. Noin, tällä valopallolla saadaan aika kivasti. Varotaan vaan noita lepakkoja, ettei toi tipahda tää meidän solli. Ja sen jälkeen sitten... Goodbye! Onnistui. Ja näin sitten saadaan nämä loputkin iltahämärän asukkaat takaisin järkiinsä. Ja onko sitten sama loitsu, jolla Midna on muuttunut tällaiseksi menninkäiseksi, niin samalla loitsulla sitten myöskin heidät muutettu. Mutta nyt pääsemme näkemään tämän Twilight Fortressin, vai mikä Citadel onkaan, niin Dungeon Item, eli tosiaan valoa kimaltava Master Sword. Eli nämä kaksi sollia, niin niiden voima on siirtynyt mestarin miekkaan, ja nyt pystymme leikkaamaan milloin vain haluamme tätä varjomassaa. Ja täällä on meillä varjomassaa, vaikka muille ei. Voitaisko ottaa sydämiä vaikka, kun ollaan vähän kärsitty tätä vahinkoa tässä. Kiitos. Niin, ja valon miekka nyt näyttää voimansa. Eli kun tehdään spin attack, niin saadaan ehanasti sitten näkyvyyttä tänne. Ja loppudunkku sitten odottaakin, kun ollaan tämä dungeon itemi saatu. Se ei valitettavasti sitten samalla lailla ole semmonen, minkä voi tuolta tavaravalikosta ottaa, mutta tällä lailla sitä pystyy käyttämään. Eli tosiaan husit vaan menemään ihan normaalisti, niin varjot rupee väistymään. Täältä löytyy tämmöset slotit. Joo niin, vahingossa astuin vielä yhteen varjopaikkaan. Niin, näillä voi pelata tällaista golfia sitten täällä. Speedruni tyyppisesti. Niin homma etenee. Samoin tämmösiä valopallosia sitten, mitä täällä on, saatiin sillä sollilla aktivoitua, niin saadaan sitten ihan Master Swordin valovoiman avulla aktivoitua. Että. Ja katoppas! Täällähän oli Zantti poikineen. Zantitkin tottelee aika hyvin tätä valomiekkaa. Ihan yhdestä iskusta antautuivat. Totta kai siellä oli totta kai siellä oli pikku avain, ja siellä onkin sitten myös käyttömesta. Ja tuleeko sieltä välien selvittely vai mikä täältä tulee, uusi alue? Uusi alue, ei välienselvittely.
Vaikka kyllähän tätä nyt tietynlaiseksi välien selvittelyksi voi sanoa. No niin, kaikki linnut. Tulukaa, tulukaa. Mikä sieltä? Onko täällä... Jaa, täällä oli Tsantti! Tsantti ja... Näköjään se aktivoi sitten... Tuolla toisella puolella lisää Tsantteja, niin... Otetaan tästä... Kyytti, niin päästään niitä nirhailemaan. Pikkusen sieltä tulee... Myös noita pallosia. Ja backs. Vielä kerran. Backs. Aina vaan. Mitä ihmettä täällä? Oh, hirveä määrä santteja. Ilmestyykö vielä uudestaan? Siinä. Ja sinäkin siinä. Riittikö? No nyt riitti. Voin sanoa, että tässä niin kuin, tässä Twilight, mikä tämä nyt linna ikinä onkaan, Twilight-temppeli vai mikä, niin täällä tätä pusleruuvia on kyllä käännetty matalammalle, jos vertaa noihin muihin dunkkuihin, mitä tässä on, että ollut, että aika... Itsestään selvää kauraa on, että tapat vaan viholliset, niin homma etenee. Ja täällä on itse asiassa hämmentävän hyvin piilotettua reittiä, kun tuota niin kuin siellä taivas temppelissäkin, kun oltiin City in the Sky, niin sielläkin monet puslet ratkes ihan vaan sillä, kun ymmärsi katsoa joko niin kuin tätä peruskatsantoa ylemmäksi tai alemmaksi, niin sieltä löytyi sitten reitti eteenpäin. Ja kyllä olisi paha mieli, jos tämän Big Keen olisi unohtanut tästä, koska seuraavissa paikoissa niin on sieltä on pitkä matka tulla takaisin sitten etsimään tuota isoa avainta, että kyllä se kannattaa tässä kohtaa ottaa mukaan. Ja siellä on lisää pimeyttä. Katsotaan mitä pikkuököjä sieltä sikiää. Sikiääkö mi... Oho! Tähän tuli... Niin tuleeko lisää? Oi, sieltä tullut ku... Joo. Lähdemme tällä matkaamaan. Tuolla kun päästään seuraavaan paikkaan. Ja tällä sitä seuraavaan. Joo, tässäkin kohtaa niin tulee se kuuluisa paha mieli, jos joudut aloittaa tämän hyppykimaran alusta. Niin kuin nyt tässä on joutunut valitettavasti aika usein tekemään, niin... Ja Tsantti siellä vielä oikein yrmeänä odottaa malttamattomana, että pääsee Linkin kanssa matsailemaan. Huijotta, taas melkein tein saman virheen, että... Painan eteenpäin. No niin, mihinkä me mennään seuraavaksi sitten? Oi että! Sniperit, Santti. Siellä sä oot. Onko tuo semmonen astillauta, mitä me voidaan käyttää? Ei.
on, kunhan vaan mennään tänne. Jälleen kerran, kunhan vaan nostamme katseen tästä niin kuin omalta korkeudelta, niin johan rupeaa löytymään. No joo, vaikka toi Chantti onkin sniperi, niin kunhan Linkillä on edes jonkinlaista liikettä tässä nivelissään, niin paukut menee ohitte. Kun ei meinaa uskaltaa hakata tuolla miekalla, ettei Linkki sitten mene reunan ylitte. Se, niin kuin sanottu, niin varsin murheellista olisi tästä nyt yrittää sitten kiivetä takaisin ylös tämmöisen hyppykimaran jälkeen. Mutta se ei ehkä ihan samalla lailla jännitä kuin esimerkiksi justiin siinä mainitussa Assassin's Creedissä, jossa kyllä ihan oikeasti näin korkealta tippuminen, niin se kyllä tietää jopa Ezio Auditorelle hengen menetystä, että... Ja nyt sitten... Varjoököt väistyvät yhdestä iskusta, noin. Titteli pois. Siellä näyttääkin olevan jo iso avainovi. Ököistä ei ole minkäänlaista vastusta Linkille, kun hän kusii menemään valoisalla miekallaan. Jos jältää vielä sydämme palan painikkeeksi. Noin, varjot väistyvät ja pääsemme katsomaan, että löytyykö Chantti sollien voiman opastamana. Kyllä, siellä on Chantin valtaistuin sali kaikessa komeudessaan. Siitä on pitkän aikaa, kun ollaan viimeksi nähty näin face to face. Siinä kohtaa silloin Chantti pölli meidän Fused Shadowit ja sen jälkeen sitten uutti Midnasta elinvoiman ja muutti Linkin sudeksi tämän varjopiikin avulla. Nyt on kalavelkojen maksun aika. Ironista tämä juurikin tämä pimeä piikki, joka siellä Linkin otsassa oli, niin se juurikin auttoi meitä, kun pystyi sudeksi ja Linkiksi muuttumaan mielinmäärin, niin se auttoi pääsemään tänne. Ja nyt saamme tietää Chantin origin storyn sen lisäksi, että näemme hänen oikean nassunsa. Eli hän on myöskin tämmönen Twilight Realmin asukas. Ja niin kuin sanottu, niin heidät vangittiin tänne Twilight Realmiin sen takia, koska heidän taiastaan tuli liian voimallista aikoinaan. Ja sen jälkeen sitten heidän kansansa taantui tämmöiseksi varjoksi entisistään, ja eikä heillä enää ollut niinku tämmöisiä niinku himoja tai haluja täällä mukavan seesteisessä iltahämärän valtakunnassa. Ja kaikki on Chantin mukaan vain tämän kuninkaallisen perheen syytä. Ja tässä muuten aika hillitty Chantti niin rupeaa sitten kieppumaan ja hyppimään. Ja Zant ajatteli, että hän voisi olla tuleva Twailien kuningas täällä. Hän ei ilmeisesti sitten vaaleja voittanut ja sen johdosta sitten hän katkerana kitkeränä esitti toiveensa sitten pimeyden voimalle, joka sitten lopulta hänelle vastasikin.
Ja kaikki on sen ansiota, että tosiaan nämä kuusi tietäjää halusivat Ganondorfin mestata, niin hänen olemuksensa sitten ilmeisestikin sitten täällä pääsi vaikuttamaan täällä Twilight Realmissä. Ja Zantti sitten rupeaa puhumaan Ganondorfista ihan suoraan jumalanaan. Ja kyllähän tämä tämmönen taivaalliselta väliintulolta vaikuttaa tämä tämmönen vihan tulipallo, joka sitten hänet kuluttaa tänne. Ja Ganondorfin nassu sieltä sitten liekehtien sanoo, että hän voimansa sitten pistää Zanttiin asumaan, ja näin sitten hänen himoistaan tulee hänenkin himojaan, ja näin ollen sitten hän on kanavoinut koko ajan Ganondorfia tässä koko pelin ajan, kun on pahuuksia tehnyt ja Hyrulein kuningaskuntaa iltahämärän alle asettanut. Ja tosiaan Ganondorfilla oli vain yksi toive, mikä Zantin täytyisi täyttää, ja se oli yhdistää valovarjo ja tehdä kaikesta vaan pimeyttä. Ja nyt pääsemme sitten ihan vihdoin ja viimein nyt sitten taistelemaan Zanttia vastaan, ja tässä on tämmönen pienoinen vihje siitä, että miten häntä vastaan kannattaa taistella. Kun olemme nyt täällä samassa ympäristössä, missä käytimme viimeksi tätä tuulen bumerangia. Niin sitä käytämme myös sitten tässä yhteydessä. Ja oikeastaan kaikki nämä, koska tämä on tosi moniosainen taistelu, tämä Zantti-taistelu, niin oikeastaan voi sanoa, että käytetään kaikkia niitä samoja avuja, mitä on ollut. Nyt ollaan täällä, jos äsken oltiin Forest Templessä, niin nyt sitten hypitään täällä Goronien kaivoksissa. Ja täällä jos haluaisi, niin voisi justiin käyttää rautakenkiä silleen, että kun Zantti täällä yrittää Linkin tiputtaa laavaan, niin tää magneettinen alusta tästä niin aivan hienosti sitten niillä rautakengillä saa siitä otteen, jos haluaa, mutta ei oo pakko. Seuraavaksi sukellamme merenalaiseen temppeliin. Totta kai otamme tämän Zora-puvun. Sieltä nousee vihoviimeinen Zanttinaamio. Siellähän on saman tien rupeaa tykittelemään, ja mikä voisi parempikaan olla konsti saada hänet sieltä repäistyä, ellei claw shot. Ja tää on vähän niinku emuloi sitten tämmöstä perinteistä Zelda-peleissä ollut boss rushia. Niin, missä hän on? Ei kauheen kauaa tarvinnut etsiä. Ja tässä ei varsinaisesti nyt bosseja vastaan taistella, mutta kylläkin bossien areenoilla päästään käymään. Nyt siirrymme itse asiassa välibossi-areenalle. Täällä taisteltiin sitä punapeffa-paviaania vastaan silloin. Samalla lailla Zantti hieman, voi sanoa, että ei ollenkaan arvokkaasti sitten pääsee ottamaan lukua sitten. Että tässä kohtaahan niin kuin Zantilla on ollut jonkin sortin tämmönen niin kuin ehkä uhkaava voiman tuntu niin kuin tässä
kun hän tosiaan nappasi ne Fused Shadowit sieltä ihan tuosta nuo vaan, niin on koko ajan hän on ollut semmoinen uhkaava hahmo ja muutenkin niin on miettinyt, että joo, että kuinka voimakas se oikein on, kun se ne Fused Shadowit nappasi ja muutenkin riepotteli Midnaa ja Linkkiä niin kuin vierasta sikaa, niin kuinka kova tyyppi se oikein on, niin nyt hänestä tulee suorastaan, voi sanoa, että jollakin tavalla ehkä jopa naurun alainen tässä, että kun hän kutistuu ja hyppii ja kiemurtelee ja pitää outoa ääntä, plus että ei mikään aivan hirveän haastava ole tämä taistelu, niin häneltä ehkä tässä riisutaan nyt pikkuhiljaa nämä hänen niin uskottavuuden rippeensäkin. Oi jättä. Pyöri. Oi, pyöri. Pöllämystynyt Jantti. Oi. Ilmestyit kuin tyhjästä. Joko riittää? Nyt rupeaa jo vähän Zanttia kismittämään, että kun Linkki häntä täällä tosiaan vie kuin litran mittaa. Legendan sankari valon miekkansa kanssa, niin ei jää toiseksi tämän vallan anastajan rinnalla. Ja näin. Zantti heittää viimeisen tanssinsa. Boks. Ja Midna saa Fused Shadowit takaisin. Nämä voimat, joilla meidän piti nimenomaan Zanttia vastaan taistella alun perinkin. Ja Midna ihmettelee, että miksi hän ei muuttunut takaisin omaan muotoonsa. Te petturit! Tiedätkö, miksi Jant sinua ei kutsuttu koskaan kuninkaaksi? Kaikki näkivät sinun silmissäsi kiiluvan himon ja halun olla vain kunnioitettu ja hallitsija. Aikaisempi kuningas menetettiin juuri sen vuoksi. Midna, sinä tyhmä iltahämärän prinsessani, sinun kiroustasi ei voi rikkoa. Se on Ganondorfin laittama kirous. Sinun voimasi Twilin johtajana ei koskaan palaa. Hän on syntynyt jo tähän maailmaan uudesti. Niin kauan kuin Ganon elää, niin hän kyllä herättää minutkin henkiin. Mutta nyt Midna triggeröityy ja näyttää mihin Fused Shadowista on. Eli hän yllättyy itsekin, niin hän käytti murusen vain niistä voimista, jotka hänellä nyt on käytössä. Ja siitä voi vain kuvitella, että mikä on tämän täysi potentiaali tämän Fused Shadow Trio tavaran. Ja nyt Zeldaa pelastamaan, koska Midna on saanut nyt tämän esi-isiensä voimallisen
Taijan, niin hän voi nyt palauttaa sen voiman, jonka Zelda antoi hänelle. Eli siis se on mahdollista Zeldalle palauttaa. Emme menettäneet tätä Hyrulein kuningaskunnan prinsessaa sitten kuitenkaan siinä vaiheessa, kun hän siirsi elinvoimansa Midnalle. Jälleen kerran yksi dunkku on sulkana hatussa. Yllättävän kauan siinäkin meni. Niin nyt sitten pääsemme näkemään, että miten voimme Hyrulein linnaan päästä kyläilemään. Eli Twilight Realm saa jäädä tänne nyt ihan rauhassa. Menemme valon maahan ja marssimme suoraa päätä Hyrulein linnalle. Ja sehän on niin monta kertaa aikaisemminkin Zelda-peleissä, niin välien selvittelyt on tehty tuolla Hyrulein linnassa. Oli se sitten pimeän maailman pyramiidiksi muuttunut Hyrulein linna, tai sitten tuota... Tai oli se sitten Ganonin torni Ocarina of Timeissa siellä Hyrule Castlein tilalla. Tai muinainen Hyrulein kuningaskunta sitten tuolla Wind Wakerissa veden alle, veden massojen alle hautautunut. Tai oli se sitten Breath of the Wildin Hyrule Castle, jossa aivan mahtava Hyrule Castle -teema soi. Ja sieltä meidän töhöpostimies saapuu kirjeitten kanssa. Ja tässä kohtaa peliä niin ei ole mitään semmosia kirjeitä, mitä haluaisin erityisemmin lukea. Siellä on todennäköisesti postia esimerkiksi Yeti-pariskunnalta, joka kutsuu meidät laskemaan pikkusen vielä lisää lumilautailua ja niin edespäin, sydämen palojen perässä ja näin edespäin. Mutta mehän astutaan nyt sinne Hyrule Castleiin. Midnalla on suunnitelma, että miten me päästään tuon suojakentän läpi, joka sinne linnalle laskeutui siinä vaiheessa, kun Zelda elinvoimansa tälle pikkupeikolle luovutti. Ja tässä on nyt Midnan vastaus. Eli hän ottaa käyttöön kaiken Fused Shadowien voiman. Eli toi hänen kypäränsä sopii täydellisesti noihin kolmeen muuhun osaan. Ja se on suorastaan, voi sanoa, että tämmönen... Tämä voima on niin kuin ylitsevuotavainen ja jopa valtaansa ottava, nimittäin sieltä nousee järkyttävä näky. Tämmönen niin kuin joku iltahämärän hämähäkki olento Midnasta sitten paisuu. Ja siinä kohtaa ei ole suojakentillä minkäänlaista mahdollisuutta. Se särkyy kuin lasi. Ja näin sankarinsa käsivarsilla Midna toipuu tästä tilanteesta. Ja hän ei vaipunut sitten tällaiseen niin kuin voimasokeuteen tai humaltunut tästä vallasta ja väkevyydestä, jonka hän Fused Shadowista sai. Ja tässä nyt sitten paljastuu, että me oltaiskin päästy tätä tapaamaan tätä meidän kultaista sutta, joka nyt opettaa meille
täten viimeisen miekkatekniikkansa seitsemännen ja samalla selviää, että kuka tämä oikeasti on tämä tyyppi, joka meitä täällä opettaa luurankomuodossa. Vihdoinkin on aika opettaa viimeinen miekkakyky. Kyllä, nyt lähdetään oppimaan. Ensin näytetään meidän jump strike kyvyt. Come at me, bro. Ei suinkaan näin, vaan näin. Kyllä. Ja tämä viimeinen tekniikka onkin sitten perinteistäkin perinteikkäämpi, nimittäin Great Spin. Monessa Zelda-pelissä niin juurikin tällainen voimallisempi pyörähdyshyökkäys on ollut jonkinlainen palkinto jossakin vaiheessa. Joskus jopa se kaikista viimeinen. Ja se onnistuu vain täydellä helalla. Ja täältä lähtee viimeisen kerran vasenkätiset toisiaan vastaan. Sieltä lähtee, että. Ja siinä olikin yksi vinkki jo siihen, että ketä vastaan me tässä nyt ollaan sitten mitelty ja keneltä opittu. Eli siis tosiaan tässä kohtaa, kun pistämme mestarin miekan tuppeen, niin Stalfos sitten kertoo, että kun hän on opettanut kaikki kykynsä, niin hän vihdoinkin pystyy siirtymään tuon puoleiseen rauhassa. Näkemiin, lapseni. Elikkä tämä on ilmeisestikin Hyrule-historian kautta ihan kaanonina myönnetty, että tämä Stalfos on kuin onkin Ocarina of Timein ja Majora's Maskin tämä ajan sankari Linkki, joka sitten tosiaan vaikka menehtyi, tai kun menehtyi, niin hänellä oli kuitenkin tämmöisiä pientä katumusta siellä taustalla siitä, että hän ei saanut noita miekkakykyjään, niin ei saanut siirrettyä uudelle sukupolvelle. Niin. Nythän sitten, kun hän Twilight Princessin Linkille tämän asian sai vietyä sitten valmiiksi asti, niin sen jälkeen hän sai haudan lepoon sitten jäädä ihan rauhassa. Ja nyt Great Spin, ensi esitys! No niin, ja sieltä sitten menikin Great Spinni saman tien pois, kun menetettiin helaa. Tavallisilla spinneillä nyt sitten. Tavallisilla spinneillä ja muilla miekkakyvyillä. Sieltä Great Spinni takaisin. Hyrule käseli viimeinen luolasto Twilight Princessissa ja tämä alku erityisesti, niin tää on tämmöstä niin kuin voimafantasiaa Linkin suunnalta, nimittäin täältä rupeaa tulemaan peikkoja ja muita vihollisia vähän joka suunnasta, niin päästään tosiaan taas demonstroimaan tätä Great Spinniä ja muutakin voimallisuutta, mitä Linkillä on. Tulkaa! Vaikka kaikki kerralla, kyllä minä kestän. Tu
nyt kun saavumme tänne epäilyttävästi taisteluareenaa muistuttavaan paikkaan, niin sieltähän meille saapuu vanha tuttu. Nimittäin tää on se sama peikko, joka on noita Ordonin lapsukaisia vainonnu ja jonka ilmeisesti sitten siellä Arbiter Crownsin läheisyydessä saatiin kohdata myöskin. Ja olikohan jopa niin, että kohdattiin siellä Hyrulein pitkällä sillalla. Silloin tuota turnajais mielessä. Hänellä tuolla kimaltaa pieni avain, jolla päästään sitten syvemmälle Hyrule-käsöliin. Seuraavalla kerralla nimittäin tässä pikkuhiljaa rupeaa olemaan hommat valmiina tältä erää. Ja ensi kerralla sitten peli läpi. Kyllä voi sanoa, että tää on ollut kyllä... Twilight Princessihän on siis oikeesti aika pitkä peli. Ihan näin niin kun... Vaikka mennään pääasiassa vain tätä päätarinaa. Ja tässä kohtaa järki voittaa. Eli tämä yrkkien päällikkö nyt sitten sanoo, että liika on liikaa ja hän on aina seurannut voimakkainta. Ja nyt kun on oikeasti selvinnyt, että Linkki on vaan liian kova vastus, niin hän ei sitten enää jaksa ämpyillä vastaan. Ja Midnakin ajatteli, että kyseessä on vain tommonen älytön hirviö, mutta kyllä näilläkin on tunteet näillä monstereilla, että tästä on ollut tämänkin pelailun aikana puhetta, että kuinka Linkki niin kuin itse oikeutetusti pistää Ganonin joukkoja täällä matalaksi, että tuota, sehän on vanha kunnon tämmönen tehokeino, että jos halutaan saada vanhaan tarinaan uutta eloa, niin otetaan pahis siihen valokeilaan ja sitten yritetään kääntää se tarina sillä lailla, että no ei se ollutkaan oikeesti niin paha. Mutta täällä on Hyrule Castlein ovet aukeavat ensi kerralla, sitten siirrytään tänne tallentamaan ja vähin käy ennen kuin loppuu. Tosi mukava reissu on ollut tähän asti Twilight Princessin seurassa. Ensi kerralla sitten loppuun asti se on. Moi.